Siellä on Hakatsan takarenkkaita jäähän, mutta meillä on lähtö valmiina viivassa 9 kierrosta. Nyt nostetaan kierrokset ja sitten lähdetään. Pokki B voittaja numerolla 15 Matias Kesti ja kakkospaikalle leveällä linjalla numerolla 7 Roni Niemelä perässä 24 Lenni Klemetti 95 Jesse Mustonen hoppista rallaan. Kaksi viimeistä kierrosta käynnissä, niin Koskinen se päättää ruuvia. Kyllä se muuten menee. Nyt on jarru, jos uskaltaa mennä. On aika taas. Kato, pörkelee. Ei aivan kyllä. Takalaki ei anna perisellä. Se on ihan... Kovia poikia! Nää on just niitä tilanteita, mitä kilpailija niin kuin haluaa. Nää, tää on just se... Aivan huikea. Siinä vaiheessa katseita ja Vertti pyörittelee päätä, että oletko tosissaan. Sieltä tullaan ruutulipulle, nelipuokkien A-finaalia, tullaan muuten... Kato, tullaan muuten... Elähän viitti! Pyörän mitta, ei ole sen iso... 700. Oli. Kyllä Koskinen veti hyvin tämän jakson, piti hyvin hermoja, tosi hyvä ajolla.